Tässä videossa käymme läpi Worditin hieman edistyneempiä komentoja ja kuinka niitä käytetään. Video on toinen osa Kuution rakennusopasta. Oppaan tarkoituksena on auttaa jokaista luovassa aloittelevaa pelaajaa pääsemään alkuun omien ideoidensa ilmaisussa. Tervetuloa mukaan! Brusheilla tarkoitetaan Worditin toimintojen asettamista aktivoitavaksi komentojen sijaan jotain esinettä klikkaamalla. Brush asetetaan esineeseen pitämällä sitä kädessä brush-komentoa suorittaessa. Brushia käytetään klikkaamalla hiiren oikeaa näppäintä esine kädessä. Käydään läpi muutamia yleisiä brusheja. Sphere brushilla voi tuoda palloja. Cylinder brush taas luo sylintereitä. Boulder brushilla lisäät rakennuksisi erinäköisiä järkäleitä. Blob brushilla voit tehdä möykkyjä. Maskeilla voit maskata eli rajoittaa tekemiesi muutosten vaikutusalueet tiettyihin palikoihin. Voit esimerkiksi määrätä, että muutoksesi vaikuttavat vain kivipalikoihin. Maskit ovat erittäin hyödyllisiä brushien kanssa. Tällä komennolla asetettu maski vaikuttaa vain siihen brushiin, jota pidät kädessä komentoa suoritettaessa. Joskus on kuitenkin myös tarvetta vaikutusalueelta kaikkiin Worditin toimintoihin vaikuttaville rajoituksille. Tämä onnistuu Global Maskeilla. Global Maske vaikuttaa kaikkiin Wordit-operaatioihin. Komennoille annettava argumentti määrää, mitä palikoita maski koskee ja miten muutokset tehdään. Argumentin ollessa vain jokin materiaali, kuten stone, korvaa se brushillasi vain kivipalikoita. Voit käyttää maskissasi myös erityisiä operaattoreita. Käydään läpi niistä muutamia yleisimpiä. Tällä operaattorilla maskisi asettaa palikat annetun materiaalin yläpuolelle. Esimerkiksi maski suurempi kuin stone saa brushisi asettamaan palikoita vain kivipalikoiden yläpuolelle. Tämä operaattori taas saa maskisi asettamaan palikat annetun materiaalin alapuolelle. Esimerkiksi maski pienempi kuin stone saa brushisi asettamaan palikoita vain kivipalikoiden alapuolelle. Aaltoviiva eli tilde-operaattorin avulla maskisi asettaa palikat annetun kuution jokaiselle tahkolle. Esimerkiksi maski aaltoviiva stone saa brushisi asettamaan palikoita vain kivipalikoiden ympärille. Huutomerkki-operaattori eli not asettaa maskisi vaikutusalueeksi kaikki muut palikat paitsi annetun materiaalin palikat. Esimerkiksi huutomerkki stone saa maskisi korvaamaan kaikki muut palikat paitsi kivipalikat. Näitä operaattoreita voi myös yhdistää monimutkaisemman maskin luomiseksi. Jos haluat käyttää komennossa kädessäsi olevaa palikkaa, voit käyttää patternia hand. Kuten opimme edellisessä videossa, Worditillä asettaessa kuutiota voidaan alue täyttää joko yhdellä tai useammalla materiaalilla. Mikäli alueelle haluaa sekoituksen tiettyjä materiaaleja, tulee komento tehdä esimerkiksi näin. Jos haluat muuttaa patternissa olevien materiaalien sekoitussuhdetta, voit käyttää prosenttimerkkiä apunasi. Esimerkiksi näin. Prosenttimerkkiä oleva luku kertoo, kuinka paljon tiettyä materiaalia asetetaan suhteessa muihin materiaaleihin. Näin suurin osa alueella asetetusta kuutioista on dioriittia, mutta sekoituksessa on myös kiveä ja vähän mukulakiveä. Seuraavaksi käsittelemme valintatyökalun toimintojen muokkausta. Tällä komennolla voit asettaa Worditin päätyökalun puukirveen käyttämän tilan. Käydään läpi näistä tiloista muutamia hyödyllisimpiä. Cuboid on oletuksena käytössä oleva tila. Siinä valitset suorakulmaisen särmiön muotoisen alueen 2 kärkipistettä. Polytilan avulla voit valita monikulmion muotoisen alueen. Alueen korkeus on alimman ja korkeimman valitsemasi pisteen korkeusero. Käytännössä tämän tilan avulla voit valita monikulmion, jossa on niin monta kulmaa kuin haluat. Valitse valinnan alkupiste vasemmalla näppäimellä ja poista määräämättömän määrän muita pisteitä oikealla. Polyhedron tilan avulla voit valita monitaakokkaan eli ikään kuin kolmiulotteisen monikulmion. Aina valinnan tekeminen ei onnistu puukirveen avulla. Esimerkiksi jos valitsemasi palikka sattuu olemaan ilmaa. Tällöin voit käyttää komentoja kautta pos 1 ja pos 2. Pos 1 asettaa ensimmäisen valintapisteesi jalkojesi juureen. Ja pos 2 asettaa toisen valintapisteesi jalkojesi kohdalle. Patternien ja maskien operaattorien muistaminen voi tuntua aluksi vaikealta, mutta se helpottuu kyllä ajan myötä. Vaikka jonkun operaattorin sattuisi unohtamaankin, voi asian aina tarkistaa Worditin wikistä tai vaikka tältä videolta. Kiitos kun katsoit, tervetuloa Kuution luovan ja nähdään seuraavalla videolla.